Joo, saatiin tosiaan kaupat sovittua autosta ja lähdettiin sitä hakemaan. Se oli 10 vuotta seissyt tuolla pihalla. Siinä oli kytkin ruostunut, vauhtipyörää kiinni ja startti jumiin. Koitettiin sen verran, että saatiin vetämällä käyntiin tuossa pihalla, mutta kytkimen takia ei pystytty sitten kuitenkaan ajamaan sitä kyytiin. Jouttiin vetää tuon trailerin kyytiin. Kilometriä kertoi 500 tuolla reissulla. Tossa on sitten kuvia, miltä auto näytti, niin kun sitä ruvettiin rakentamaan. Ja silloin kun haettiin auton, oli yksi kutoinen moottori paikalla. Lava oli aika huonokuntoinen. Sisusta oli yllättävän hyvä ja muutenkin nuo pellit sillä ihan kohtalaiset. Tuossa on pari kuvaa moottorista, miltä se näytti. Ja tosiaan turboahin tuosta on joskus otettu pois aikaisemmin. Siinä on startti, se on ruostunut aika pahasti. Ja vauhtipyörä oli ruostunut myös tuohon kytkimen kiinni. Sitten siihen tehtiin jonkun verran noita peltihommia. Esimerkiksi nuo porras tehtiin ja sitten nuo pyöräkotelut. Mutta kohtuu vähällä pääsi. Sitten saatiin auto katsastettua 1.6 moottorilla ja tämän näköisenä sillä ajettiin sitten seuraava kesä. Sitten ruvettiin rakentaa uutta moottoria AAZ:aa. Se hoonattiin ja laakeroitiin ja vaihdettiin männänrenkaat, kaikki tiivisteet. Kansi käytettiin koneistuksessa ja siihen vaihdettiin kaikki kuluvat osat. Muutama kuva moottorista ennen kuin otettiin pois paikalta. Sitten vesiletkut oli huonokuntoiset, siellä oli jonkun verran omia patentteja ennen omistaja tehnyt. Joututtiin vaihtaa aika paljon vesiletkujakin tonne koneeseen. Tuossa on vähän sekanlaisia kuvia tuosta projektista. Koneekki olisi valmis sitten jakopäätä vailla enää. Sitä on kyllä mallailtu ennen paikalle, että se kaikki puoli sopii kyllä. Ahtimet ja muut sopii paikalla. Sitten siistittiin konehuonetta ja otettiin ylimääräiset jutut pois sieltä. Ja sitten siinä ahinta ensin tuli tuo Karti T3 ja nykyään siinä on holsetti. 200 heppaasti riittää tuotto siinä holsetin ahtimessa. Joo, sitten jos kone paikalla. Aika pitkälle kaikki pakoputkee vailla. Ja ilmansuodattihan tosta vielä puuttuu. Sitten öljyn lauhutin ja välijäytin tuli tonne lavalle. Niissä on omat flektit. Sitten parannettiin sähköjä. Sinne tuli uusi boksi, missä on releet. Siinä on hehku ja syöttöpumpu herätä ja sitten nuo flektit on tossa. Ja siinä on vielä tilaa muillekin lisälaitteille, mitä tarvii myöhemmin. Sitten vaihtui iso Volkkarin merkki ja parit lisävalot tuli keulaan. Sitten tehtiin vähän laakeriremonttia ennakoivasti siihen. Ja samalla jarruremonttia vaihtiin suoraan uudet kaikki jarruosat sinne. Sitten jos seuraavia kuvia, missä on vanteet vaihdettu tuohon autoon. Ja noilla vanteilla taas ajettiin sitten jonkun aikaa. Sitten ruvettiin tekemään lavaa uusiksi. Se pohja oli todella huono tossa, se oli ihan täynnä reikiä ja ruosteessa. Sitten purettiin pois ja siellä laitettiin uusi turkkipelti koko matkalle. Joo, sitten kytkin vaihtoi tuohon TD:n kytkimeen, se piti vaihtaa kytki akseli tuohon vaihelaatikkoon ja tehdään muutenkin pientä remontteja, siihen tiivistä remontteja ja semmoista. Seuraavaksi tuli sitten alusta sarja tuohon autoon, se on 60 keulasta ja 45 takaa. Sitten 17 tuumaiset vanteet. Ne on ihan hyvät, ne on vielä tänä päivänäkin tuossa. Sitten festivaali ja alalippa, niitä harvoin näkee doppeleissa, ihan hyvän näköinen. Ja sitten vähän rekkaluukkia pistettiin valot tuonne aurinkolippaan. 2000 kilometrin Norjan reissu tuli heitettyä myös tuolla autolla.
Sitten ruvettiin suunnittelemaan näitä kylkiputkia tuohon autoon. Hitsattiin metri tavarasta, rosterista. Ja kiinnikkeet tehtiin tunkin reikiin. Se on ihan helppo ja yksinkertainen ratkaisu sillä tavalla. Aika iso homma oli kiilottaa nuo rosteriputket, mutta hyvä, että niistä tuli sitten kuitenkin. Ja sitten asetettiin valoja niihin. Valojahan aina pitää olla tommosena hyötyajoneuvossa. Siinä on sitten putke paikalla ja rekkapeli paikalla ja aika valmis auto rupeaa olemaan. Sitten hajosi 5-vaihteinen laatikko tuosta autosta. Sinne jäi vitosvaihde päälle. Ja se purettiin, sieltä löytyi aika paljon metallisiilippua. Ei välttämättä enää saa toimivaa laatikkoa. Vaihdettiin nelivaihteena takaisin tuohon autoon. Ja nyt ollaan päästy takaisin tähän päivään. Auto näyttää nykyisin tuolta. Myöhemmin kesällä tulee esittelyvideo autosta. Pistä kanava tilaukseen, jos se vielä on. Ja seuraavassa videossa tavataan.